Tervehdys, se on Kai Nyssönen alias Foto Nyssönen täällä ruudun toisella puolella ja oikein mukava, että sinä olet siellä toisella puolella. Haluan olla mieluiten yksin täällä. Mutta siis, tämän videon aiheena Lightroom Classicin versio numero 13. Eli lyhyesti käyn läpi kaikki ne kivat ja uudet asiat, mitä Lightroom Classicin 13 versio toi tullessaan. Ei muuta kuin hypätään Lightroomin puolelle ja lähdetään katselemaan näitä uusia ja ehkä kivojakin asioita. Sen verran tähän alkuun, että jos olet päivittänyt oman Lightroomisi version numero 13 ja ongelmia tuli, niin se johtui siitä, että siellä oli jotakin pikkubukeja ja nythän siis Lightroom Classic elää versiota 13.0.1. Tämän päivityksen jälkeen on toiminut vähän sujuvammin tämä ohjelma, joten toivottavasti se tekee niin myös jatkossa. Jos olet päivittänyt etkä huomannut siinä alussa klikkailla mitä uutta, niin sinnehän pääsee aina täältä ylhäältä. Help ja sitten What's New. Ja sitä kun napsauttaa, niin aukeaa tämä Adoben sivu. Ja yleensä se, jos on ja onkin englanninkielinen Lightroom Classic, niin yleensä se ohjaa tuonne Jenkki-sivuille, mutta ainakin tähän päivitykseen liittyen, ainakin tällä hetkellä, niin nämä suomenkieliset versiot on nyt periaatteessa ihan samalla tasolla. Eli ei ole väliä kumman valinnan teet siinä. Toinen juttu, mikä tämän päivityksen yhteydessä kannattaa huomata, on se, että nyt kun mentiin taas uudelle version numerolle, niin se katalogitiedosto tulee päivittää. Eli ei kannata ehkä päivityksen yhteydessä vaihtaa katalogia, vaan jos tulee se ilmoitus, että nyt pitäisi päivittää katalogi, niin päivittää sen. Upgrade. Yes. Sen jälkeen kaikki nämä uudet ominaisuudet on käytössä myös niissä aiemmin katalogiin kirjatuissa kuvissa. Mutta mennäänpä katsomaan. Siellä on oikeastaan no on 6 kohtaa nyt poiminut täältä. Ne löytyy siis täältä Adoben sivuiltakin. Mennään pikkasen eri järjestyksessä, mitä ne tänne on esitelty, mutta käyn ne lyhyesti läpi, mitä säätimiä ja mitä juttuja siellä voi tehdä. Ja aloitetaan tuolla linssisumennuksella, vaikka tämmöisen kuvan parissa. Eli nyt tänne on tullut sitten tarjolle tänne Develop-osioon on tullut tämmönen Lens Blur-paneeli. Ja tää Lens Blur-paneeli nyt sitten on tämmönen uusi juttu ja se on vielä nimettykin tämmöiseksi Early Access-tyyppiseksi ratkaisuksi. Eli en ihmettelisi, jos siinä tulee jotain ongelmia. Eli käytännössä tuo Early Access tarkoittaa, että se on niinku beta-versio, eli se ei ole vielä ihan valmis. Keräävät palautetta siitä ja katsotaan, mihin suuntaan se lähtee kehittymään. Ja tämän ajatushan on se, että nyt jos on semmoinen kuva, jossa haluaa sitä kohdetta korostaa taustaa pehmentämällä, niin se on ihan kiva. Ja varsinkin, jos ottaa älypuhelimelle kuvaa, niin se tuppaa olemaan terävää se kuva kautta kuva-alan. Ja nyt tässä esimerkkikuvassakin on pehmeitä tuolla taustalla. Tausta ei ole niin terävä, mitä niin kuin tämä etuala ja kohde, mutta siitä huolimatta niin tätä voisi tehostaa tätä kohdetta tässä käyttämällä tätä linssin pehmennystä. Ja tässä siis puhutaan semmosista yleensä järjestelmäkameralla tai tommosen peilittömän kameralla otetuista kuvista, missä linssistä luontaisesti se tausta pehmenee kivasti, mutta jos näin ei ole päässyt käymään tässä kuvanottohetkellä, niin se voidaan vielä siis täällä pelastaa. Ja tuolta kun laittaa Apply, niin se käy sen kuvan läpi ja yrittää sieltä poimia ne oleellisimmat asiat ja sitten muokkaa sitä kuvaa niillä oletusarvoilla, mitä siinä nyt on käytössä. Ja tästä paneelista itsestään kannattaa huomata se, että täällä on nämä kolmiot, mitkä on jo tuttuja muistakin paneeleista, mutta se todennäköisesti näyttää aika lailla tämmöiseltä hyvin tiiviltä paneelilta, jos näitä kolmioita ei klikkaile. Mutta käytännössä, jos mennään ihan säädin säädiltä, niin läpi näitä, niin tämä ensimmäinen kertoo sen, että miten
paljon sitä sumennetaan, eli mikä on semmoinen niin kuin tavallaan se sumennusefekti, eli niin sanottu bokeh. Kuinka voimakas on. Jos mä laitan tänne 100%, niin huomaatte, että se menee aika lailla tommoseksi melko pehmeäksi, mutta edelleen se on tänne kohteen täältä poiminut, eli periaatteessa tämäkin ihan melko hyvin toimii. Ja sitten seuraavassa vaiheessa, kun on valinnut tämän tason, että miten voimakas se pehmennys on, niin täältä kolmesta kun napsauttaa, niin täältä pääsee sitten valitsemaan sitä, että mikä se niin sanottu bokeh-kuvio on. Että jos ottaa vaikka tuon keskimmäisen, mitä aika monessa niin sanotussa vintage-linssissä on, niin se antaa sitten tuommoisen kivan viisikulmion siihen. No tässä kuvassa se nyt ei juurikaan näy, voi katsoa toisen kuvan parissa näitä kuvioita paremmin, mutta se, että näihin, nehän syntyy nämä kuviot aina tältä kirkkailta alueelta, eli jos täältä laittaa vähän niihin kirkkaisiin alueisiin lisää boostia, niin se todennäköisesti on voimakkaampi se kuvio. Mutta tässä nyt ei ole suoranaisesti mitään semmoisia pistemäisiä valonlähteitä, mitkä niinku tosi voimakkaasti tekisi tota kuvioa, joten tai sivuvaloa, niin katsotaan toisella kuvalla sitten näitä tarkemmin. Mutta sitten mitä täällä voi tehdä, niin jos haluaa niinku paremmin vielä hahmottaa, että mikä nyt on sumeita aluetta ja mikä on sitten terävä aluetta, niin täällä on tämmöinen visualize depth, eli syvyys. Tässäkin sitä niinku periaatteessa on visualisoitu, mutta tämän kuvaajan tulkitseminen on helpompaa, kun napsauttaa tuon tuosta päälle. Eli käytännössä tässä nyt näytetään, että tämä alue, missä nyt tämä rajattu alue on, eli saman tapainen säädin, mitä tuolta on tullut vastaan vaikka maskien yhteydessä, niin ihan samalla tavalla toimii, eli täältä voi vaihtaa tätä aluetta tai sitten näistä kahvoista voi muuttaa sitä. Mutta käytännössä tässä kun lähden muuttamaan sitä, niin huomaatte, että tämä valkoinen alue on sitä terävää ja sitten tämä lila alue on sitä epäterävää, jos lasken ne irti, niin ja otetaan tuo visualisointi pois, niin huomaatte, voin tälläkin sitä tehdä, että voin siirtää ikään kuin sitä terävää aluetta. Eli täältä saa aika kivasti sitten. Eli käytännössä tällä näin määritellään se, mikä on terävä alue. Ja sitten vetää ton koko laatikon tuonne taakse, niin sitten tietysti käy just päinvastoin, mitä ehkä yleensä halutaan. Eli tällä voi määritellä, että mikä se on terävä. Se, mitä muuta täällä voi tehdä, niin jos otetaan vaikka tämmönen alue, alkaa konekin huokailla. Näistä aika monet näistä, muuten näistä uusista jutuista on semmoisia, että ne vaatii koneelta pikkasen niinku poveria, niin täällä on tää refine, eli täältä pystyy tarkemminkin vielä sitten säätämään, eli jos mä haluaisin vaikka tähän etureunaan vähän pehmeitä kanssa, saisin semmosen vielä voimakkaamman niin kuin korostuksen tähän kohteelle, niin mä voin klikata täältä blur, ja tänne tulee nyt periaatteessa samanlaiset säätimet, mitä maskien avulla tai maskien kanssa on tullut esiin, ja täältä mä sitten lähden maalaamaan sitä sumeita aluetta, eli otan vatosta noin ja maalaille, niin saan sumennettua tän näin, ja sitten voin tietysti laittaa siihen vähän tämmöstä liukumaa, ettei se tule ihan niin voimakkaan. Täällä voi toki tätä amounttiinkin, jos mä laitan sen tuonne 10, niin sit se ei ole niin voimakas, eli tälläkin pystyy sitten säätämään sitä luontevamman näköiseksi. Mut se siis vaikuttaa koko sille alueelle, mitä on maalannut. Jos mä taas visualisoin vähän, niin huomaatte vielä paremmin, mitä mä siellä tein. Eli mä käytännössä niin täällä voin määritellä, että miten pehmeä se on. Eli käytännössä tämä tausta, mikä täällä on tämmöinen lila, kun se on todella pehmeä, niin täältä mä voin sitten säätää tavallaan sitä. Ja se väri kertoo, miten pehmeästä asiasta on kyse. Ja vastaavalla tavalla mä voin myös sitten ottaa tämän fokuksen, eli mä voin määritellä sitten täältäkin jotakin tarkkaa. Jos mä haluan vaikka tämän tarkaksi, niin mä voin määritellä, että se on tarkka. Sitten jos taas otetaan tämä visualisointi pois, niin voidaan ihmetellä, että nyt siellä on tämän näköinen kuva, mikä nyt ei ole. No, onhan siinä ehkä joku juju, mutta kuitenkin. Eli täältä voi määritellä, että mihin haluaa lisätä tai vähentää sitä. Sitten täällä on vielä tämmöinen plussa, eli nythän tässä oli se, että jos mä maalasin tänne, niin nyt se vaikuttaa kaikkiin niihin maalauksiin, mitä mä oon tehnyt.
Esimerkiksi täällä, kun on viimeksi nyt maalattu tähän fokukseen, niin se vaikuttaa tähän. Mutta jos mä haluan tähän niin kuin voimakkaan tämmöisen terävöityksen, sitten haluaisin vaikka tänne pilviin sitten vähän pilviä myös terävämmäksi, tai laitan tätä taustaa tätä terävämmäksi vaikka tuohon kohtaan, niin se erottuu hyvin. Mutta en niin paljon kuin tässä. Niin mä voin lisätä uuden. Ja sitten kun mä teen tähän fokuksen ja lähden sitten sen jälkeen tätä, niin nyt se vaikuttaa vaan tähän äsken lisättyyn. Eli mä pystyn tekemään myös semmosia siirtymiä tähän näin esimerkiksi tämän avulla. Tai aina lisää uuden, niin se, ne on sitten toisistaan riippumattomia. Mutta se, että miten mä pääsen takaisin tuohon aikaisempaan, niin se nyt on vielä pikkusen mysteeri, että voi olla, että siihen ei tällä hetkellä pääsekään enää takaisin. Eli käytännössä vaan siinä pitää sitten undotoiminnolla peruuttaa takaisinpäin, jos jotakin haluaa sellaan korjata. Mutta nyt esimerkiksi tämä kuva näyttää sitten tältä, että tuolla on pikkasen terävämpää tuo nurkka ja niin poispäin. Jees. No, automask liittyy just siihen, että jos siellä on joku tämmöinen selkeästi erotettavissa oleva kohde, niin sitten siitä on hyötyä. Mutta tämä on siis samanlainen säädinpaketti käytännössä, mikä siellä maskin yhteydessä tulee. Eli ihan samalla tavalla säädetään. Laitetaan vielä toinen kuva, missä kuvioita tästä tämmöinen auringonlaskukuva. Eli jos tähän nyt halutaan vaikka etuala teräväksi ja sitten takala pehmeäksi, niin laitetaan tähänkin tämä linssisumennus. Lens blur, niin päälle, näin se sitä analysoi, ja nyt se on päättänyt, että ollaan siis jossain tuolla takaosassa tai puolen välin toisella puolella, tässä on se terävin kohta ja niin poispäin, ja näin jos halutaan tämä etualalla teräväksi ja siellä on tuommoinen kirkas valonlähde, niin nähdään tuota kuvioon vähän, niin mä raahaan sen nyt tähän ihan eteen, näin, ja nyt huomataan, että siellä alkaa muodostua tätä täällä määriteltyy kuvioita. Otetaan se kaksi tämä ensimmäinen, mikä nyt nähtävästi sitten näissä uusissa linseissä on se tyypillisempi. Laitetaan vähän boostia, niin se sieltä huokailee hetkinen. No niin, se muutti sen. Ja tänne tulee tämmöistä pallojuttua. Laitetaan vähän sumennusta lisää. Saadaan tämmöinen efekti tänne. Ja tosiaan, niin aina kun se joutuu tätä kuvaa näillä hommilla tekemään, niin kone joutuu koville. Otetaan, ei oteta kaikki, otetaan tosta vielä tommonen jännän näköinen kuvio, missä on kaksi, tai tommonen donitsikuvio, niin se siinä kohta sen taas meille esittää. Kenties. Mutta siis, no sinne alkaa syntyä sitä, noin, saatiin tämmösiä donitseja tonne. Ja tosiaan niin, tämä värikartta tavallaan kuvaa sitä, että tämä vasen reuna on sitä niin kuin, kuvasta, mikä on päätelty, että kuvassa on sitä lähellä olevaa, ja sitten tämä oikea reuna on sitä, mikä on siellä kaukana, ja tätä aluetta siirtämällä saadaan määritelty, että mikä siellä on sitä lähellä, tai missä se on se terävin alue, ja sitten ne pehmeät jää sinne ulkopuolelle, ja tätä voi sitten, jaha, alkaa jo pikkasen kone ole sitä mieltä, että voisi jotain muutakin tehdä. Eli se on niin kuin tuplaraskasta tälle koneelle, kun minä vielä nauhoitan tätä näyttöä. Niin siksi se on vähän näin. Mutta tällä pystyy tämmöisiä aika kivoja efektejä näiden säätimien avulla sitten sitä voimakkuutta. Oikein kiva. Otetaan se pois päältä, niin konekin rauhoittuu hetkeksi. Eli nyt sitä ei tarvii sitten hänen siellä ihmetellä. No, menemme sitten seuraavaan kuvaan ja seuraavaan asiaan. Otetaan vaikka tämmönen rantakuva. Itse asiassa eilen napattu kuva, eli vielä on kesää jäljellä. Ollaan lokakuun paremmalla puolella tai loppupuolella. Ja Kotkassa vielä on rantakelit, mitä mainioimat. Nyt puhutaan tästä Color Mixer. Eli nythän täällä on muuttunut tämä paneeli sitten viimeisimmän päivityksen johdosta, eli tämä aikaisemmilta kerroilta ja aikaisemmista versioista tuttu paneeli, missä voi näitä värejä säätää,
Eli jos mä haluan vaikka sinistä nyt vaikka saturaatio puottaa, niin mä voin ottaa täältä. Ja se vaikuttaa sitten koko kaikkiin sinisiin sävyihin siellä ikään kuin, mitkä lasketaan sinisiksi, niin kaikkiin niihin. Mutta nyt mä voin tällä point color-ominaisuudella tarkemmin poimia, että mitä siellä on. Mä oonkin siellä yhden laittanut, laitetaan hiiren oikeita ja delete swatch. Eli se näyttää jotakuinkin, kun sitä rupeaa käyttämään, niin ehkäpä tämän näköiseltä. Ja jos mä haluaisin nyt vihreitä ja sieltä tiettyä vihreitä, esimerkiksi tätä aika vaaleanvihreitä tässä, niin pikkasen tummentaa, niin mä otan tuolta ton pipetin ja poimin täältä sen vaaleanvihreän sävyn. Noin. Se ilmestyy tänne. Ja sitten mä voin täällä määritellä, että miten sitä sävyä muutetaan just nimenomaan tämän kyseisen värin osalta. Miten sitä saturaatiota, kylläisyyttä muutetaan ja miten sitä valoisuutta. Ja nyt mä voisin tässä tehdä pikkasen laittaa valoisuutta pienemmälle. Saturaatio pikkasen nostaa. Ja ei saturaatiota, vaan sävyä pikkasen muuttaa tuonne vihreämpään. Ja sitten saturaatiota voisin myös nostaa. Ja saadaan niinku paremmin tätä näkyviä, eli vielä jos laittaa sen ihan tuonne äärilaitaan. No nyt näyttää siltä, että se koskettaa pelkästään tätä meidän, laitetaan nyt tämmönen överi, niin se näkyy paremmin. Koskettaa pelkästään tätä, mutta tässä kun poimitaan tämä väri, niin sitähän voi olla jossain muuallakin. Esimerkiksi täällä tässä kivessä on samoja värejä. Niin jos laitan täältä Visualize Range, niin mä näen, että missä kaikkialla nyt sitä poimittua sävyä on. Eli sitä löytyy muutamasta paikkaa. No, näytän vielä tässä videossa, miten maskeina mulla tämän homman voi tehdä paremmin, jos haluaa sen kohdistaa vaan tiettyyn sen muutoksen. Mutta tässä Visualize Range-kohdassa niin hyvin erottuu, sit se tekee tästä siis harmaan sävykuvan, mutta ainoastaan ne on sitten värejä, mitkä kuuluu siihen. Mutta kun pipetillä täältä poimii jonkun sävyn, ne ilmestyy tosiaan tänne ja sitten täältä mä voin sitten valita, että esimerkiksi tätä vihreätä sävyä niin löytyy sitten tuolta ja tuolta. Että jos mä tähän teen muutoksia, niin ne muuttuu myös sitten siellä, missä sitä on. No, näillä säätimillä se on oikeastaan niin kuin hallittavinta, tai minun mielestä niin kuin helpoin hallita, mutta täälläkin tosiaan nämä kolmiot on, että jos tykkääkin tämmöistä värikarttaa pyöritellä, niin sekin käy, eli täältä voi ottaa tästä rinkulasta kiinni ja raahata, ja silloin se muuttaa näitä sekä sävyä että saturaatiota, ja sitten valoisuutta voidaan täältä sitten muuttaa. Tässä on myös semmoisia pikanäppäin yhdistelmiä, jos mä pidän vaikka no Macissä Command, mutta sitten Windows-puolella se Control-painike pohjassa, niin sitten tää liikkuu vaan niinku tää värisävy, eli mikä väri ne on, vaikka mä täällä tekisin mitään hiirellä, niin se tosiaan liikkuu vaan vaakatasossa. Sitten meillä on tuo Shifti, jolla saa liikkumaan se ylös ja alas. Ja sitten meillä on tietysti tämä Option, eli Alt tuolla Windows-maailmassa, niin sitten se lähtee tekemään tämmöistä, eli sekä sävyä että saturaatiota. Mutta edelleen tämä valoisuus, niin sitten täältä näin. Mutta periaatteessa suosittelen käyttää näiden kanssa tehty yleensä. Ja on huomannut, että tätä ominaista kun käyttää, niin aika hienovaraisia muutoksia, niin saa ihan kivoja efektejä aikaan, jos ne luonnossa esimerkiksi ne värit nyt ei ollut just kohdallaan, niin tällä voi niitä kivasti muuttaa. Jälki on aika luonnollinen, jos värit valitsee fiksusti. Sen verran sitten tästä rangeista, eli nyt jos palataan taas tänne, otetaan vaikka tämä vaaleampi. Tuossa muuten näkyy sitten tuossa swatchissa aina tuo, en tiedä suomenkielistä termiä nyt ole swatchille, mutta siis tämmönen värinäyte. Miksei värinäyte? Niin se poimittu väri ja sitten se uusi väri. Eli tää muodostuu kahdesta sitten, niin pystyy vertaamaan vähän, mitä on tullut tehneeksi myös tämän laatikon avulla. Niin tää range. Niin täällä voi määritellä sitä, että jos mä laitan sen vaikka tuonne 100, niin se enemmän poimii niinku tavallaan niitä värejä siitä läheltä myös. Ja sitten taas, jos ottaa tänne 0, niin sitten se on tiukemmin se juuri se poimittu väri. Eli tuossa myös tuo laatikossa tuo havainnollistaa tavallaan sitä
liikkuma-aluetta sitten. Ja täälläkin on tämä kolmio, eli täälläkin voi sitten sitä aluetta tarkemmin säätää, joko sen sävyn osalta tai saturaation osalta tai valoisuuden osalta. Jos esimerkiksi valoisuuden laittaa oikein tiukas, nyt tämä laatikko siis määrittelee sen, että tämä valoisuusaste, niin se väri kuuluu siihen, mutta sitten tässä on tämä siirtymä. Eli jos mä laitan tämä siirtymää pienemmäksi, eli siinä on tavallaan se liukuma, mitkä sinne poimitaan, niin nämä tulee teräväreunaisemmaksi nämä alueet. Sama toki pätee näihin muihinkin, eli tämä saturaatiokin, niin tässä on tämä alue, mutta sitten tavallaan siirtymä on sieltä 0-100 kuitenkin, että taas jos mennään oikein tiukaksi, mennään tuon värin kanssa oikein tiukaksi, eli jos joku tietty väri halutaan, niin laitetaan joku oikein tietty vihreä, niin katsotaan miten hyvin sitä sieltä löytyy. Otetaan oikein pieneksi toi. Se ei laske tuosta menemään, koska tämä piste täällä merkkaa sitä kohtaa, mikä me ollaan poimittu, niin ei voi tietysti sitä niinku tavallaan sivuuttaa. Noin. Eli nyt jos katsotaan pikkasen suuremmalla vielä, niin huomataan, että näistä tulee aika terävä reunas. Kun sitten taas lähdetään sitä liukumaan, niin sitten se on luonnollisempi se. Luonnollisempi ja pehmeämpi se, ja toki näitäkin kannattaa sitten vähän tätä venytellä. Mutta tosiaan, niin taas semmoiseen pikkutarkkaan säätämiseen, niin tämä on oikein näppärä. Nämä sävy ja saturaatio ja valoisuus. Eli voi tosi tarkkaan määritellä sen, että millä alueella, kun pipetillä poimii värin, niin miten paljon kelpuutetaan myös arvoja, jotka ei ole just sen yhden pikselin värisiä. Ja näin saadaan tehtyä sitten mukaviin muutoksiin. Otetaan tuo visualize pois ja näin. Eli nyt jos katsotaan taas tässä koossa, niin tuli aika hurjan näköinen. No, näissähän on se hyvä puoli, että täällä voi katsoa silmää klikkaamalla, niin tämäkin on tullut tuossa sitten viime videon jälkeen niin tämmöinen uusi juttu, eli tänne on tullut nämä silmät, mutta sitten se katkasin niin option-nappulaa pohja, niin täältä saa sitten laittua sen kokonaan pois päältä ja pysyvästi. Jos ei halua kuitenkaan sitä edittiä tai sitä muutosta niin kuin kumota, voihan tätä tuplaklikkaamalla tietysti tuota otsikosta niin kumota kaikki, mutta jos haluaa sen tavallaan laittaa hetkeksi pois eestä ja näkyvistä ja vähän miettiä, että kannattaako sitä ottaa, mutta ei halua niitä säätöjä, niin sitten kannattaa tietysti laittaa silmä kiinni, mutta jos sen haluaa pysyvästi kiinni, niin Alt- tai Option-nappula pohja ja napsu sitten tuohon. Mutta otetaan täältä tämmönen syksyinen kuva, eilen napattu sekin. Eli meillä on tässä tämmönen sieniperhe ja voiko sanoa sieniperhe? Ei varmaankaan, mutta sanoin silti. Mutta nyt mä haluan näihin sienitä muutoksen, eli nyt jos lähtisin tällä samalla taktiikalla, että mä haluan näistä vähän punaisempia näistä sienistä, mä poimisin täältä lakista väriin ja otetaan vielä tuo ruskempi tosta. Kaksi tämmöistä värinäytettä, mä haluan tästä oikein punaisen, noin, ja tämänkin mä haluan vähän vaaleammaksi. Haluan tehdä tämmöiset kivan näköiset punaiset sienet, mutta se koko kuvahan menee ihan pilalle. Johtuen siitä, että sitä punaista sävyä nyt syksyllä tietysti on vähän muuallakin keltaista. Eli unohdetaan tämä tupla klik. Näin. Ja mennään tuonne maskeihin. Ja mä haluan vaan vaikutuksen näihin sieniin, niin sillä mä nyt tässä esittelen samalla vähän maskeja, koska on jäänyt ehkä joku video tekemättä näihin liittyen. Niin, otetaan tässä vaikka tää objekt. Jaha. Eipäs men eläviin. Noin. Jaha, tämmönen ominaisuus. Miksi sä teet tätä minulle? Katsotaas mitä täältä löytyy. Se nyt ei tykkää tosta näytön tallennuksesta samaan aikaan, mikä on ihan ymmärrettävää sinällään, kun haluais mä ton maskin pois tosta noin. Eli, joo, no kerrotaan tääkin, mistä tää johtuu. Saattaa tulla toisellakin vasta. Eli mulla on tuo näytön tallennus menossa tuolla tietysti, että mä saan näin laitettua. Ja kun maskin valitsee, niin se täällä Macissä, Mac-maailmassa, niin toimii niin, että se sallii niinku tavallaan tähän näytön päälle piirtämisen.
Ja kun tämä objekti nimenomaan niin rupeaa piirtämään tähän näytön päälle, niin se sitten ei oikein ymmärrä, mistä on kyse. Mä yritän taklata ongelmaa sillä, että mä teen sen näin. Eli en otakaan koko näyttöä nyt tässä kohtaa, vaan laitan tän näin. No joo. Hyvä. Ja sitten jatketaan. Eli nyt, jos ette äsken katsoa tasekoilua, hyppäsitte suoraan tähän, niin ette menettänyt mitään. Mutta jos haluatte tietää, miksi Mac-koneissa näin tämä voi tapahtua, jos tallentaa siis omaa näkymää samalla, niin voitte sen sekoilun katsoa. Mutta näin nyt pieniä teknisiä pulmia, mutta se ei oikeastaan ole nyt tämän ohjelman vika tällä kertaa. Eli kuinka siis maskata nämä sienet tästä niin, että nämä minun point color -värimuunnokset ei vaikuta koko kuvaan, niin yleensä teen sen näin. Otan täältä objektin valinnan ja sitten maalaan nämä sienet tästä tällä reippaasti. Ja annan tekoälyn hoitaa homman. Aika kiva valinta. Hyvä, lisätään siihen toinen tämmönen vastaavanlainen. Eli nuo sienet tosta vielä mukaan. Noin. Nyt mulla on täällä molemmat mukana. Jees. Itse asiassa mä haluaisin laittaa nää samaa maskiin, niin mä tässä poistan vielä tän ja tehdään niin, että kun on tää ensimmäinen maski täällä, niin mä lisään siihen täältä uuden. Eli mä saan silloin ne samalle maskille. Mä haluan niihin samat muutokset tehdä. Katsotaan, miten hyvin ne sienet sieltä löytää. Pretty much hyvin. Eli nyt sitten vielä hienosäätöön niin, että mä painan ton Alt- tai Option-nappulan pohjaa ja Color Rangeillä poimin täältä nämä sävyt ja silloin saadaan nuo vihreät pois tuolta seiniltä. Ja tässähän voisi tehdä samaa hommaa, eli voisin vielä säätää sitten että minkä verran mä otan tätä alaspäin, niin se tiukemmin tekee noita rajauksia, saadaan tuo lehti tuolta pelastettua pois muutoksista. Näin. Mä luulen, että tämä maski nyt on ihan ok. Eli nyt lähdetään sitten tekemään tähän maskialueelle niitä värinpoimimisia. Eli otetaan tämä pipetti. Ja sitten poimitaan täältä nämä sävyt. Tässä kannattaa muuten olla sitten tarkka. Tuossa tulee tämmöinen loop-ikkuna, eli suurennus saadaan. Kannattaa olla tarkka sellainen, että tämä point color tosiaan, kun se on tällä vaaleanharmaalla alueella, niin se kuuluu tähän ykköseen nyt, kun meillä on nimennyt tämä maskia, mutta siis tähän maskiin. Mutta sitten täältä tosiaan, kun menee alaspäin riittävästi, niin täältähän tulee myös tämä sama point color. Eli tämä koskettaa sitten koko kuvaa. Mutta nyt saadaan tämä rajattua tähän maskin alueelle. Ja tämä on oikeastaan se ominaisuus, mitä itse olen kaivannut. Monasti maisemakuvissa niin taivas on hölmön värinen, mutta sitten mä en ole pystynyt nimenomaan jotain tiettyä sinistä sävyä muuttamaan. Niin tämä on niinku aivan mahdottoman hyvä ominaisuus. Mutta tehdään näistä nyt punaisia näistä sienistä. Laitetaan sävyä punaiseen päin. Saturaatiota voisi ihan snadisti nostaa. Hyvin pieniä muutoksia kannattaa tehdä ja sitten valoisuutta, niin saadaan ne hohtamaan tuolta. Sitä voi laittaa sitten vähän reilummin ja tehdä toiseen kanssa tuo valoisuuden nosto tuohon toiseen sävyyn, niin saadaan ne sieltä sitten paistamaan oikein kunnon silmä. Noin. Tehdään nyt tommonen vähän överi, pikkasen tuon rangea vielä mukaan, niin ainakin huomataan tää ero, että jos laitetaan täältä silmästä maski poispäin tai maski päälle, niin huomataan, miten niistä tulikin tommosia taikasieniä. Mutta ajatus on nyt tässä se, että tosiaan maskin avulla saatiin rajattua tää toiminto. Se ei vaikuta mihinkään muihin näihin. Eli se on niinku tässä se pointti tässä point colorissa. Ja melkein luulisin, uusi ominaisuus en ole paljon käyttänyt, mutta veikkaan, että tuun käyttää tätä nimenomaan maskien kanssa aika paljon. Eli kuvista tulee yhä enemmän epäaitoja. Mutta nyt ollaan käyty siis linssin sumennus, sitten tämä point color. Sitten mennään semmoiseen ominaisuuteen ja päivitykseen, mitä en hirveästi esitteli, tämä HDR. Miksi mä en hirveästi esittele tätä, niin otetaan tuolta vaikka mennään tuohon auringon laskukuvaan. Miksi en tätä hirveästi esittele, niin johtuu siitä, että
että kun minullakaan tämä tietokoneen näyttö ei ole mikään HDR-näyttö siinä mielessä, että tämä toistaa ihan hirveästi High Dynamic Range HDR-sävyjä, niin sitä ei oikein pysty tässä esittelemään. Kun... Ja sitten toisaalta en mä tiedä, minkälaisia laitteita te katselette näitä, niin se siinäkin suhteessa on vähän haastavaa. Hyvä HDR-näyttö, eli nythän tässä on niin kuin tavallaan mulla käytössä semmoinen SDR, mikä on se standard, mutta HDR, eli korkea sävyerottelu, niin se on tosi hienon näköisiä kuvia ja näin, mutta niin tosiaan niin esimerkiksi näitä kyseisen laitevalmistajan valikoimasta löytyy kyllä HDR-näyttöjä, mutta kun ne hinnat on aika lailla semmoisia, niin kuin vähintään 4 numeroa tarvitaan ja ensimmäinen luku ei ole 1, niin ei nyt ole eikä 2, eikä 3, eikä 4, mutta en nyt lähde sellaista heti hankkimaan, ja sitten toisaalta vaikka hankkisinkin ja näyttäisin, että näin hieno HDR, niin jos te katselette SDR-näytöllä sitä hommaa, niin sittenhän se on niinku tavallaan turha juttu, mutta on se hyvä käydä tällä lyhyesti läpi. Eli nythän usein tahtoo käydä niin, että kun kuvassa on kirkkaita alueita, niin sieltä kirkkaista alueista ei saa niitä yksityiskohtia poimittua. Välttämättä tulee semmoista puhkipalamista, eli kun mennään histogrammin oikeaan reunaan, mikä on täysin valkoista, niin tässäkin kuvassa nyt kun tämä on muokattu, niin on saatu tähän niin kuin minun näyttöön ja näihin perus JPG-tallennusformaattiin niin mahtumaan. Tässä ei niin, kuin niin sanottua puhkipalamista ole, mutta jos mä tiedän, että mä tämän kuvan käsittelen niin, että tätä tarkastellaan HDR-näytöltä, mikä toistaa enemmän sävyjä, niin mä voisin tänne mennä ja napauttaa tämän HDRn päälle. Ja nyt näillä asetuksilla, niin täältä tulee 4 pykälää niin kuin lisää. Eli käytännössä täältä kuitenkin, jos katsoo tätä histogrammia nyt pelkästään. Saataisinko mä sitten pikkasen isompaa. Noin. Eli kun katsotaan tätä histogrammia, niin tämähän jatkuukin täällä näin, kun tämän HDR ottaa päälle, niin täällä on paljon enemmän näitä sävyjä. Eli käytännössä 4 aukkoa on täällä. Jos katsotaan vielä tätä tarkemmin tämän histogrammin, tässä on ne valkoinen viiva alla, niin tämä nyt käytännössä tarkoittaa sitä, että tämä munkin näyttö toistaa tämän pystyviivan oikealla puolella olevia sävyjä. Eli jos mä menen takaisin tähän niin kuin pois tästä, katsotaan vaikka tätä auringon kohtaa nyt sitten, napataan päälle tämän HDR, niin nyt kun se tietää, että on tämäkin HDR-käytös, niin tänne tulee pikkasen niin kuin eri sävyjä. Tästä tulee niin kuin realistisempi tästä kuvasta. Mutta tosiaan niin tämä histogrammin avulla niin voin tässäkin näytöllä editoida tätä ihan tänne 4 aukkoon saakka. Ja nyt jos mä klikkaan tästä nyt tämän auton ja annan niin kuin Lightroomin tehdä tämän käsittelyn, niin nyt Lightroom on sitä mieltä, että sehän kannattaisi laittaa näin se histogrammi. Otetaan se koko tavallaan laajennettu histogrammialue käyttöön, ja nyt tämä näyttää minun koneelta aika hurjalta. Täällä on niinku valkoista ihan hirveästi. No se johtuu vaan siitä, että kun mun näyttö ei toista niitä sävyeroja siellä. Mutta jos tätä tarkastelisi HDR-näytöltä, niin sitten nämä ei olisikaan valkoista, vaan täällä olisi ne sävyerot havaittavissa. Tämä olisi paljon realistisempi. Mutta mun näytön toisto loppuu niinku tuohon kohtaan, mihin tuo valkoinen palkki päättyy ja tämä vaalealue. Eli nämä kaikki jää multa näkymättä. No, hankalahan tällä nyt editoida HDR-kuvaa, kun tämä ei HDR-näyttö, mutta täällä kuitenkin tarjotaan apuvälineitä siihen. Eli tässä on nämä perussäätimet, ja sitten tämä lopussa voi määritellä, että haluuko minkä verran näitä stoppeja tänne laittaa, niin kuin, eli aukkoja. Eli jos mulla olisi semmoinen näyttö vaikka, missä olisi 2 aukkoa niin kuin tätä. Siitä on eri versioita siitä HDR:stä. Kattokaa Googlella, miten HDR-näyttö maksaa ja miten ne ominaisuudet ja hinta korreloi, niin siitä voitte sitten päättää, mitä toivotte joululahjaksi. Mutta jos ottaa nyt tämän koko 4 aukkoa, mitä tämä niin kuin vaatii, niin enhän mä tällä näytöllä, mutta mä voin täällä on Visualize HDR, niin mä voin tänne napauttaa päälle, niin nyt se niin kuin tavallaan mulle kertoo, että okei. Eli pikkusen joutuisi säätää, täällä on vähän liian musta, eli lähentää vaaleita päätä, niin näillä väreillä, mitkä täällä histogrammin alareunassa on määritelty, niin täällä mä niin näen, että okei,
tuossa olisi tommonen sävymuunnos, tuossa olisi tommonen sävymuunnos ja tuossa löytyy tommosia. Osahan näistä alueista näkyisikin mun näytöllä, mutta tosiaan niin tämän avulla mä pystyn nyt sitten näiden räikeiden väriä avulla niin tekemään tämmöistä myös SDR-näytöllä tätä editointia. Ja täällä on vielä sitten tämmönen, että mahdollisuus sitten, jos tätä nyt SDR-näytöllä, niin miltä se esikatselu pitäisi sitten sillä näytöllä näyttää. Eli mä voin niinku tehdä sitten siihen, kun tallennan tämän sitten, vien exporttaan tämän sitten tiedostoksi, valitsen sieltä tämmöistä HDR:ää tukevan tiedostopäätteen, vaikkapa se. No katsotaan kohta ne tiedostopäätteet, en ole niitä opetellut, kun ei ole niinku käytännön tarvetta ainakaan vielä. Niin täällä voi kuitenkin, että jos sitten se tiedosto päätyykin sitten katseltavaksi SDR-näytöltä, niin mä voin kuitenkin tätä täältä sitten niinku editoida sellainen, että miltä se sitten näyttää siinä SDR-näytöltä. Ja täällä on sen takia tullut tämmönen uusi sää, niinku kirkkaiden kohtien kylläisyys, eli täällä pystyy niinku matkimaan, että miltä se voisi sitten näyttää, ja tehdään tännekin jotain tämmösiä, että jos se nyt olisi vaikka joku niinku noin vaikka se. Niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että kun mä sen vien ulos tästä JPG-formaatissa tai siinä JPEG-XL-formaatissa, mikä on se HDR-laajennus siihen tai uusi standardi oikeastaan, niin silloin se näyttäisi sitten tältä se siinä SDR-näytöllä ja sitten taas no se näyttäisi sitten niinku tältä siellä HDR-näytöllä, mutta nythän mä en tietenkään näe sitä tässä sitten just semmosena. Mutta käytännössä täällä niinku yhä realistisempia kuvia. Kyllä varmaan jonkunnäköisen HDR-näytön saa ihan hyvällä tuurilla kolminumeroisella hinnalla, mutta en ole sitä nyt tarkistanut. Jos teillä on HDR-näyttö, että maksaneet sitä itteenne kipeäksi, niin saa toki kommentoida. Minä olen ihan kiinnostunut kyllä tästäkin tekniikasta. Mutta joo, jos haluat tiedosto näkyy myös sitten SDR-näytöllä, niin sitten kannattaa toi napsauttaa päälle. Ei toi vai tämä preview. Eli miltä se näyttää sitten siinä. Ja tosiaan niin saahan niinku enemmän sinne valo saa päähän niitä juttuja, ja tällä voi nyt sitten katella. Ja toinen juttu mikä tässä on, niin nythän kun hiirtä liikuttaa täällä, niin tuon histogrammin alla löytyy aina luvut, jotka kuvaa sitä punaisen, vihreän ja sinisen määrää, eli nämä, mitkä tähän ilmestyy. Eli mennään vaikka tonne, niin huomataan, että siellä on punaista 1.5, sitten vihreätä 1.3 ja sitten sinistä 1.6%. Tänne tulee nämä prosenttiluvut, jos verrataan tähän vielä tähän eHDR, niin tavallaan, että johonkin oikein siniseen. Mitä sinisempi on, niin sitä lähempänä ollaan 100%. Niin aikaisemmin täällä oli niitä arvoja, mutta nyt mennään noilla prosenteilla, mutta nyt tosiaan kun HDR laittaa päälle, niin sit kun mä menen tänne kirkkaaseen alueeseen tällä mun näytöllä, niin ne muuttuu punaisiksi, eli tavallaan ne, mitkä täällä on näitä punaisia lukuja, niin mä en pysty niitä sitten toistamaan. Ja tuossa on semmoinen kohta esimerkiksi, missä nyt se hiiren kursori on, niin tuossa kohtaa, niin punaiset sävyt on niitä, mitä tämä näyttö ei pysty toistamaan, mutta sitten vihreä ja sininen onnistuu kyllä. Mutta tosiaan, niin täällä on sitten näitä myös tämmöisiä, oranssi saattaa olla joskus se väri, mikä tarkoittaa, että nyt ollaan just siinä rajamailla. Jees. Mutta tämmönen ei tästä nyt sen enempää, siis jos teillä on SDR-näyttö, niin sittenhän te ette tarvitse tuota painiketta, mutta jos teillä on sitten HDR-näyttö, josta olen tietysti kiinnostunut kuulemaan, niin sitten te voittekin tarvita, ja tosi hienoja kuvia. Mutta sitten toisaalta, jos tiedätte, että nyt tämä teidän kuva on menossa HDR-näytölle, niin sitten kannattaa kyllä jollakin testata, ehkä jossakin iPhone 14
Blu-rayssa saattaa, ja onkin käsittääkseni HDR-näyttö jonkunnäköinen, eli voi vaikka puhelimella tarkastella, mitä eroa. Tästä ehkä teen ihan oma video, niin kuin ehkä näistä muistakin. Katsotaan. Tämä on aika mielenkiintoinen tämä HDR, mutta otetaan se nyt pois, koska... Ja näin. Mutta jos teillä on tosiaan HDR-näyttöä, niin kannattaa toi nyt sitten käyttää. Jaha, rupeaa aurinko paistelemaan. Alkaa näyttö kirkastua. Itse kullakin. Sitten vielä muutama juttu, eli sitten mennään tonne parin pikkuominaisuuteen, eli nythän täällä on tullut tänne esimäärityksiin, niin on tullut tämmönen näppärä hakutoiminto, eli täällä voi suodattaa, ei ehkä hakea, mutta suodattaa vaan, ja jos mä laitan tähän vaikka sanan black, niin sit mä saan pelkästään nää mustavalkoeditit täältä näin. Se on oikein kiva ominaisuus. Toinen juttu, mikä on tullut, niin jos mä menen tonne history-juttuun, niin täältä sen kun vaan hiiren vie tiettyyn kohtaan, niin aina se tavallaan ei tarvi klikata tai mitään, mutta pystyy niinku kurkkaamaan, että miltä se siinä kohtaa muokkaushistoriassa näytti. Eli tää on semmonen kiva, mikä on tullut sitten kanssa. Eli linssisumennus, Color Mixerin alta löytyy tää Point Color. Ja sitten meillä oli se HDR, mistä nyt tuli vähän pidempi tarina, mutta se vaatii oman videonsa, mutta mun pitää tietysti ensin semmonen näyttö hommata. Ja sitten on nämä suodatustoiminnot tuonne esimäärityksiin ja historiaa pystyy katselemaan. Editointihistoriaa vaan hiiren kursoria liikuttelemalla, tosi kiva juttu. No sitten meillä on vielä semmoisia päivityksiä tässä tullut, että tämä pitäisi olla niinku tehokkaampi, eli taas paremmin niinku toimii. No, siitä voi olla monta mieltä, se riippuu tietysti vähän tietokoneestakin, mutta periaatteessa Adoben mukaan pitäisi toimia myös sitten vähän vähempi tehokkailla koneella ihan kivasti. Ja sitten tietysti uusia kameroita ja linssejä tullut tuki, ja sehän liittyy enemmän sitten tänne Lens Corrections -juttuihin. Jees. Mutta joo, tämmönen aika pitkä video tällä kertaa. Mutta se on se mun tapa, ja kiva kun jaksoit tänne saakka kuunnella, ja ei muuta kuin ensi kertaa. Näistä on hyvä ehkä laittaa muutama lisävideo esimerkiksi tuohon Point Coloriin, mutta tulihan se tossa jo aika kivasti esiteltyä. Ei muuta kuin oikein mukavaa päivän, illan tai aamun jatkoa sinne missä oletkin, ja seuraava videon. Moro! Se pitäisi olla pikkasen ylempi. Ihan snadisti. Ei pää leikkaannut irti. Hyvä.